antenni ja topan, niin näin. Taas on silleen, että se ainakin johonkin päin toimii ainakin hetken aikaa, niin pitää parannella sitten tässä, sanotaanko vaikka keväämmällä sitten. Kilo Oscar. Joo, näin on. Ei nyt oo viittinyt oikein aika kylmiä tässä ollut, niin mitään anteenihommia paljon tehdä. Sylviisiin sitten jo, eihän se kun se vaan johku hyvään tollaseen routeriin saa yhteyden, niin sittenhän sieltä verkko aukeekin hienosti. Mua kiinnostaisi niinku toi Jalasjärvellä on aika hyvä node, niin siitä kun sais vielä joku Parkano puoleen väliin Tamperetta, niin mutta siellä kyllä pukkaa sitten tulemaan kyllä nodeja varmaan niin paljon, että saa nähdä miten se sitten tuollaista suurta liikennemäärää tuo verkko kestää. Kilo Alpha. Kyllä, aivan. Joo, onhan tuokin sinänsä, vaikka se on nyt siellä erilaista, mutta jonkinlaista toimintaa kuitenkin, että olisi tässä aikomus jotain, pitäisi HF-puolella, tuossahan maaliskuun puolella tai tuossa joskus kuun vaihteessahan tulee tuo norjalaisten tuo saari, toi puuvetti tuonne ääneen taas, kunhan ne pääsee sillä paatillaan sinne, niin toivottavasti, niin sitten jos sais oikein hyvällä kyllä voisi saada yhteyttä sinne sitten, niin olisi vielä jotain noita alabändi-antenneja tuossa kohennella, mutta ei tässä paljon nyt niin näillä pakkasilla piti seistä siellä ritsalla ja ampua lankoja paljon mihinkään, mutta jotain pientä kuitenkin tässä kokeilla, kunhan niin menee tuohon alle 10 asteen ja vähän aurinkokin paistaa, niin silloinhan se oikein niin käy taas. Näin. Minä joudun siirtymään tuohon hetkeksi tuonne taustoille, niin kiitän Kuson pätkästä ja mukavat ajellut sinne. Sä oot missiin mobiilina ollut koko ajan siinä over. Kilo Oscar. Joo, mobiilena töissä täällä on sitten sellaista hommaa, niin joo, munkin pitää lopetella, justiin tulin tänne yhteen paikkaan, niin kuullaanpa toisella kertaa, kiitti jutuista taas, niin voi olla, että testaan vähän myöhemmällä tuossa, ehkä puolen tunnin päästä Kokkola toistimen, mä vähän sinne päin ajelen pian, niin toisella kertaa, ei muuta kuin 7.3 sinne, Setori on 6 Heikki, viski ja mobiile, hei vaan. Kilo Alpha. Kiitokset ja kuuleviin. Oho, 6 Zetaa tässä, hei vaan.